No niin, siitä uutta projektia. Penska haavaille, että hommattaa joku tämmönen projekti tänne. Ihan kuin ei jos entisiä saatana ruotuja pihassa vaan. Sattuu tämmönen naapurikylältä ne. Käydä hakemassa poikki, niin sitä ruvettaa vähän aloittelemaan. Onhan se perkele, niin pakoputkihommia ensimmäisenä. On vähän liian murakka putkisto tuossa vanhan miehen mieleen. Pistetään ladaan vaameni tuosta löytörumujen seasta. Siitä Toyota Meetinkien turhamana tappaavat perkele minut. Siinä on entiset omistajat jo aloitellut tänne ovipaffiloita ja tämmösiä vaan. Sen mitä rasvamontusta kurkisti äsken, niin hyvää lattia on. Että parempi kuin vittu varmaan yhdessäkin tämän mökin aatossa. Katto on pilattu, siellä on joku saatana idiotti käynyt pomppimassa, niin tästähän ei museo aattoa sua ja tuossa minä nyt ihan niinkkä perverssi oo, että ruppasin tekemään tänne. No tosiaan, tyttöhaavoille, että ostatte joku tämmönen härkkä tai joku hirveä amisrottelo saatana. No eikä nyt saatana vajoo keski-ikäinen. Nimenomaan vajoo keski-ikäinen semmoseen sortus. Vai sortusko? Vanteet pitää sua ja rälläkkätä lyö joosille ja muuta. No illalla on nähty se vähän jo etiskelin. Kusenkeltaiset talmut löytyy ja rundimittari. No vaan perseestä, kun mä oon nämä uudemmat vähän kantikkaat. En kehtorata ostamaan niitä reprolampuja. Saa se nekin alle 50. Mitä tälle keksii nurkissa, että on paskoja soittuvehkeitä, jos raaplattais tuohon paikalle, niin kyllä tämä saadaan pilattua. Tästä kyllä tullaan synkkiä nuoruusmuistoja mieleen tästä rakkineesta. Ei nimenomaan tästä, vaan että entisellä appiukollahan oli just tämän värinen paska saatana. Silloin minä pikkujullina katsoin, että en vittu ikinä osta tämmöstä aahtoa. Gride tuli jostain erämuosta saatana halapalli hakemaan pottuja. 10 kilon säkin aina hakemassa. Sillä semmonen helvetin rääkkeä tuulipuku oli sillä ukkelilla vielä. Ja entis 90-luvun puolta, niin sehän on nimenomaan muotia, että kännykän pitää roikkua vyötärillä. On semmonen ihmeellinen klipsi saatana. Näette, että ihmisellä on puhelin. Ristollahan on saatana semmonen tiiliskiven kokoinen saatanan mötikkä, niin perkele, kun se tuulipuku valuu koko ajan kohti nilikkoja ja se ukko repii ylemmäs niitä housuja. Sitten kun saa potut lunastettua, niin toisessa kaanalossa on pottusäkki ja toisella käällä joutui pitämään niitä housuja. Ei se saatanan puhelin vajas niitä nilikkoja. Semmosta. En tiedä kiinnostaako tämmönen kettä, vaan pistetään sinne kaiken muun paskan sekkaan sinne pitti helvettiin, että jospa se nyt ei romaha perkele se YouTube-niska. Ei tällä hirveästi ollut muistaakseni ajetukka. Ihan kuin ketään kiinnostais. Vähemmän kuin monen mun nykyhimmelillä. Ja hae se on muntsikalle. Tuo pistettiin unboxas ja otat laittamatta videolle. Ei saatana, kaikkea ei ihminen pysty. Tämmöstä paskoa tällä kertaa. Ei oo pakko kahtoo saatana. Ihan oma vikaas, jos et keksi parempaa tekemistä. Hei paralla.